Moi kaikille. Mun nimi on Viivi Viuha ja mä oon lupautunut tänään kertomaan teille vähän erilaisesta urapolusta ja siitä, että miten sen oman urapolun voi rakentaa ilman sellaista perinteistä suunnitelmaa ja sellaista ennakkoon käsikirjoitettua suunnitelmaa. Mä työskentelen itse laadun ja kehittämisen parissa DNAlla ja mulla on yli 20 vuoden kokemus teknologia-alalta ja erityisesti tietoliikennealalta. Mä oon työskennellyt DNAlla yhteensä yli 10 vuotta 2 erässä ja nykyisessä tehtävässäni olen ollut 3 vuotta. Ja mikä sai mut palaamaan DNAlle, niin on oikeastaan se DNAn omanlainen ja erityinen toimintakulttuuri, mihin musta tuntuu, että mun on ollut helppo tulla takaisin ja se kannustaa mua haastamaan itteeni joka päivä siinä mun työssä. Tuossa Sanna mun esittelyssä jo vähän mainitsikin, että mitkä ne mun erityisosa-alueet on ja ehkä se, mikä mun omaa työuraa on leimannut, niin on se, että mulla on ollut rohkeus kokeilla aivan uudenlaisia asioita tässä vuosien aikana ja se on sellainen, mikä myös kantaa mua siinä työelämässä, koska se auttaa mua kyseenalaistamaan asioita hyvällä tavalla ja katsomaan ja tarkastelemaan asioita uudesta näkökulmasta. Jos mä ajattelen mun nykyistä työnantajaa, niin meistä jokaisella suomalaisella on jonkunlainen käsitys DNAsta ja tarkoitus ei missään tapauksessa ole käydä tätä kalvoa hyvin yksityiskohtaisesti läpi. Mutta miksi mä otin tämän tähän mukaan on se, että mä näen, että DNAssa ja minussa on jotain samaa. Me ollaan molemmat kasvettu sellaisesta pienestä haastajasta ihan uudenlaisiin ulottuvuuksiin. Ja jos mä ajattelen sitä DNAta, mihin mä vuonna 2008 menin töihin, niin se oli sellainen pieni yritys, meitä oli ehkä 250 ihmistä. Ja nykypäivänä meitä on lähes 2000. Me ollaan omalla toimialalla kiinteässä laajakaistassa markkinajohtaja ja matkapuhelinliittymissä 2, mikä tarkoittaa, että alle 20 vuodessa yritys on ottanut ihan valtavan kasvuharppauksen. Ja se on oikeastaan vaatinut organisaatiolta sitä samaa, mitä se vaatii meiltä yksilöiltä. Rohkeutta kokeilla, haastaa ja myös sitä pitkäjänteisyyttä ja motivaatiota työskennellä kohti niitä tavoitteita. Ehkä se, mikä mulle on ollut aina sellainen sekä vahvuus että asia, minkä kanssa mä oon vähän kipuillut, niin on se, että onko se ok, että mulla ei ole ollut tarkkaa suunnitelmaa siitä, että mihin mä haluan mun uralla tähdätä. Ja näin 20 vuotta myöhemmin, niin mä voin sanoa, että se on ehdottomasti vahvuus. Ja se on sellainen, minkä kanssa mä toivon, että ne, jotka tätä asiaa myös miettii, niin voi ymmärtää, että sen uratusuunnitelman ei tarvitse olla valmis. Se voi muuttua koko ajan ja myös meidän mielenkiinnon kohteet ja meidän muut ajatukset ja osaaminen muuttuu läpi meidän elämän. Tuossa kuvassa on minä noin 40 vuotta sitten ja jos mä katson taaksepäin, niin mulle aina eläimet on ollut tosi tärkeitä. Mä aina koko kouluajan mä ajattelin, että jollain tavalla mun ammatti tulee liittymään eläimiin. Mä halusin olla eläinlääkäri, mä halusin olla tutkija, mä halusin olla seikkailija. Jossain vaiheessa mä halusin aivan ehdottomasti olla delfiinien kouluttaja, mikä ehkä nyt näin eläinten hyvinvointinäkökulmasta ei eettisesti ole enää se suosituin vaihtoehto uralle, mutta silloin lapsena siinä oli jotain sellaista aivan mielettömän maagista. Ja ajatus siitä, että mä voin työskennellä niiden eläinten kanssa, niin kannatti mua koko sen peruskoulun ajan. Mä lukioon hakeuduin luonnontiedelukioon, koska mä vielä lukioaikana olin aivan varma, että musta tulee eläinlääkäri. Ja kaikki ne mun opiskeluvalinnat tähtäsi siihen, että jonain päivänä mun työ on toimia eläinten kanssa. Sitten aikaa kului, tuli se abivuosi ja täytettiin niitä yhteishakukaavakkeita ja kuinka ollakaan yhdelläkään rivillä ei lukenut eläinlääketieteellinen. Siellä luki muotoilun koulutusohjelma, siellä luki artisaania, siellä luki artenomia, mutta joka tapauksessa yksikään niistä ei ollut se, mitä mä olin aina ajatellut, että musta isona tulee. Voi olla tälle jälkikäteen, jos mä reflektoin tätä asiaa, niin voi olla, että se abivuoden stressi ja pänttääminen sai hakemaan jotain vaihtoehtoja, missä pääsi tekemään jotain tosi konkreettista omilla käsillä, tekemään jotain luovaa. Ja ei se mitään. Se oli hyvä valinta siinä kohtaa ja ihmeekseni mä pääsin sinne mun ykkösvaihtoehtoon, joka oli muotoilun koulutusohjelma Hämeen ammattikorkeakoulussa ja sinne mä lähdin opiskelemaan. Ja
se oli ihan mielettömän mielenkiintoista. Missään tapauksessa en kadu sitä valintaa ja opin siellä paljon sellaisia taitoja, mistä on mulla hyötyä vielä nykypäivänäkin omassa työssä. Ehkä sitten se, mikä niin kuin mun omaa uraa eniten leimasi, niin oli se, että mitä silloin ensimmäisenä opiskeluvuotena tapahtui. Meillä syksyllä ensimmäisenä vuonna alkoi ATK-kurssit, ja ehkä nykyään tämä ATK-kurssi kuulostaa jotenkin kamalan vanhakantaiselta, mutta silloin vuonna 1996 se oli jotain uutta ja ihmeellistä, ja se avasi mulle silmät siihen, että mitä kaikkea muuta maailmassa on, mitä mä en ole vielä huomannutkaan. ATK-kurssin avulla mä pääsin kiinni internettiin ja löysin sieltä IRKin, ja nyt en tarkoita IRK-galleriaa, tätä Facebookin edeltäjää, vaan tätä merkkipohjaista viestintäsovellusta, jonka kautta yhtäkkiä maailma olikin kokonaan auki. Mulle vähemmistöön kuuluvana se oli myös aivan mieletön mahdollisuus päästä löytämään itseni kaltaisia ihmisiä, löytämään ihmisiä, joiden kanssa mä jaoin samoja mielenkiinnon kohteita. Ja oikeastaan sieltä lähti sitten myös se kiinnostus siihen teknologiaan ja sen hyödyntämiseen ja siihen kaikkeen, että mitä se meidän elämään voi tuoda ja miten se voi sitä elämää rikastaa. Mä opiskeluaikana aloin työskentelemään osa-aikaisesti Telian asiakaspalvelussa ja vaikka mä jatkoin mun opintoja, tekstiilisuunnittelun opintoja, niin samaan aikaan mä tein koko ajan enemmän töitä ja mä huomasin, että koko ajan enemmän se veti mua puoleensa. Mun osa-aikainen työ vaihtui kokoaikaiseksi työksi, mun palveluneuvojan tehtävät vaihtui esimiestehtäviksi, asiantuntijatehtäviksi ja sitä mukaan kun mun oma osaaminen kasvoi, niin mä huomasin, että oli paljon sellaisia uusia tehtäviä, mihin mä pystyin hakemaan ja jossa mä pystyin sitä mun omaa osaamista kehittämään ja hyödyntämään niitä mun omia vahvuuksia. Ja vaikka mä sitten jatkoin sitä opiskeluakin, niin kyllä mä jossain vaiheessa totesin, että tämä on mielenkiintoista, mutta tämä on ehkä kuitenkin enemmän mulle harrastus. Ja sitten se, mikä mulle vapaa-ajalla oli harrastus, sieltä ATK-kurssista alkanut, niin siitä tulikin mun työ. Ja se on sellainen, mikä on niin kuin tosi tärkeää huomata, että se on ihan ok vaihtaa niitä mielenkiinnon kohteita. Ja se, että tapahtuuko se silloin nuorempana vai tapahtuuko se myöhemmin, voi olla, että sitä tapahtuu koko ajan. Ja se on muista tosi hienoa, että siinä on niin kuin itselleen antaa armollisuutta siihen, että se on sallittua. On sallittua miettiä uudelleen sitä, että mitä haluaa tehdä. Tärkeää siinä on toisaalta sitten ymmärtää ne, että mitkä ne omat henkilökohtaiset vahvuudet on. Ja jos mä ajattelen mun opintoja, niin siellä on paljon sellaista, mitä mä pystyn käyttämään. Mielikuvituksen hyödyntäminen, uuden luominen, erilaisten katsantokantojen ottaminen. Et kyllä mun täytyy sanoa, että sillä tekstiilimuotoilijan tutkinnolla tuolla insinöörien keskellä, niin siitä on välillä hyötyä. Siinä on aika erilainen näkökulma asioihin kuin ehkä niillä mun kollegoilla on. Ja se, että ne omat vahvuudet löytää, niin ne ei löydy lopullisesti, vaan niitä vahvuuksia tulee koko ajan lisää. Ehkä näistä vahvuuksista sellainen, mitä mä haluaisin nostaa myöskin esille, on se, että samaan aikaan kun me löydetään ne meidän omat vahvuudet, niin on tosi tärkeää, että me tunnistetaan myös ne meidän omat heikkoudet, jotta ne ei käänny siinä meidän omalla urapolulla meitä vastaan. Niitä omia heikkouksia ei missään tapauksessa voi eikä pysty aina täysin neutraloimaan, mutta se, että meillä on jonkunlaiset strategiat siihen, että miten me niiden kanssa eletään, miten me niitä meidän omia ehkä puutteita tai heikkouksia lähdetään vahvistamaan, niin se on niin kuin tärkeämpää kuin se, että me yritettäisiin päästä niistä kokonaan eroon. Mutta se, että siinä vaiheessa, kun ne omat vahvuudet löytää, niin siitä on valtavasti apua siinä omalla urapolulla silloinkin, jos se polku ei ehkä ole sellainen, mitä etukäteen ajatteli sen olevan. Tai ehkä juuri silloin siitä on hyötyä. Oman osaamisen tunnistaminen on sellainen, minkä kanssa mä itse kipuilin jossain vaiheessa valtavasti. Kun mä menin tuonne työelämään ja siirryin kokopäiväisesti alalle, joka oli tosi tekninen, niin mä pitkään tunsin vähän sellaisia niin kuin mitättömyyden ja arvottomuuden tunteita, että kelpaanko mä tähän, että mulla ei ole sitä muodollista koulutusta, mitä ehkä mun kollegoilla on, mutta sitten toisaalta oppi myös sen, että sitä omaa osaamista voi kehittää ja sitä voi kehittää tosi monin eri tavoin.
Vertaisoppiminen on ollut mulle aivan loistava tapa oppia uusia asioita. Sitten toisaalta on erilaisia kursseja. Mä oon suorittanut työn ohessa tutkintoja. Mä oon pohjaluonteeltani tosi utelias ja se on auttanut mua myöskin sitä omaa osaamista kasvattamaan. Mutta kyllä yksi sellainen niin kuin voimavara, mikä mun elämässä on ollut, niin on erilaiset verkostot. Se, että mä oon uskaltanut kysyä niiltä, joilla on sellaista osaamista, mikä mua on puhutellut, että hei, haluaisitko sä vaihtaa mun kanssa ajatuksia, osaisitko sä auttaa mua eteenpäin, osaatko kertoa, mistä mä voisin hakea lisää tietoa tästä asiasta. Se on ollut ihan hirveä voimavara ja tuonut myöskin sitä sellaista omaa ammatillista itsevarmuutta. Sitten motivaatio. Varsinkin silloin, jos se oma urapolku ei ole sellainen suora pisteestä A pisteeseen B tähtäävä moottoritie, niin se on tosi tärkeää, että sitä motivaatiota löytyy. Ja erityisesti se motivaatio auttaa silloin, kun se epäilys iskee. Jostain sieltä, en mä tiedä onko se takaraivo vai selkäranka, niin se motivaatio yleensä sitten löytyy ja siihen kannattaa tukeutua silloin, kun itse alkaa itseään epäillä. Ja se, mikä mulle on ollut sellainen aivan mieletön oivallus, on se, että se ihan oikeasti on totta, että meillä ei tarvitse olla kauhean selkeää sellaista karttaa, minkä mukaan me meidän omaa uraa rakennetaan, vaan oikeasti ne sivupoluilla saattaa olla sellaisia seikkailuja, jotka onkin sitten omalle itselle paljon merkityksellisempiä kuin se alkuperäinen suunnitelma. Mä oon joskus käyttänyt esimerkkinä sitä, että jos mä lähden Kolmostietä ajamaan Helsingistä Tampereen suuntaan, niin mä pääsen sinne Tampereelle. Voi olla, että tulee jotain yllättäviä sääilmiöitä, mitkä sitä matkaa hidastaa, mutta se on aika suora tie, se on sellainen ennalta määrätty suunta ja sinne Tampereelle sitten mennään, kun sitä tietä ajetaan ja ei mitään pahaa Tamperetta vastaan, Tampere on hieno kaupunki. Mutta se, että jos mä ajan sitä Kolmostietä koko ajan sinne Tampereen suuntaan, niin mä en pääse siitä sitten ehkä kuitenkaan mihinkään muualle. Ja siksi joskus kannattaa miettiä sitä, että onko se Tampere se, mihin mä haluan päästä, vai olisiko sitten kuitenkin joku liittymä ennen sitä Tamperetta sellainen, mitä mä lähtisin kokeilemaan, että mihin se vie. Ja ne sivupolkujen hyödyntäminen, niin ne voi olla sattumanvaraisia. Välillä niissä on vähän onneakin mukana, mutta ehkä niissä on se, että ne vaatii sitä rohkeutta. Ja sitä mä kyllä jokaista kannustan kokeilemaan, koska sitten sieltä voi löytyä jotain sellaista, mikä sitten sitä lopputulosta muuttaa aika merkittävästikin uuteen suuntaan. Mä tuossa vähän mainitsin jo siitä verkostoitumisesta, mutta mun mielestä kaikista tärkeintä siinä omalla urapolulla on se, että muistaa, ettei ole yksin. Omassa ympäristössä olevia ihmisiä kannattaa hyödyntää ja mä en hyödyntämisellä tarkoita hyväksikäyttämistä, vaan sitä, että tunnistaa niitä asioita, että keneltä mä haluaisin oppia, kuka on mun idoli, onko se sellainen, johon mä saan jotenkin yhteyden, jonka kanssa mä vois parralla näitä asioita. Kuka on sellainen, keneltä mä voisin oppia? Onko siinä esimerkiksi lähellä joku kollega, joka voi mua auttaa miettimään näitä asioita? Kuka voi auttaa mua hahmottamaan suuntaa? Onko se joku uravalmentaja? Onko se joku coachi? Ehkä koulussa joku opinto-ohjaaja? Mutta sitten yksi sellainen tärkeä näkökulma on myös se, että kuka mua uskaltaa haastaa. Koska se, että itse joutuu niitä asioita perustelemaan, se ei välttämättä tarkoita, että sitä suunnitelmaa muuttaa, mutta se saattaa tarkoittaa sitä, että mä joudun perustelemaan ne mun ajatukset ja sitä kautta saa sit myös varmuutta siihen omaan tekemiseen ja niihin omiin päätöksiin. Ja sitten on verkostot. Mulle verkostot on ollut valtavan tärkeä voimavara ja me tänäänkin ollaan tapahtumassa, joka on yhden tosi mahtavan verkoston järjestämä ja meillä vastaavia verkostoja on muuallakin. Esimerkiksi mun omalla osaamisalueella laadun parissa, meillä nyt uskallan ehkä mainostaa, niin Suomen laatuyhdistys on sellainen, joka tarjoaa valtavasti tietoa. Siellä voi olla henkilöjäsen, siinä on tosi pieni jäsenmaksu, mutta sillä pienellä jäsenmaksulla saa ihan valtavan määrän tietoa, kontakteja, verkostoja, eikä niiden tarvitse olla maksullisia. Vastaavasti sitten voi miettiä, että onko niitä vertaisoppimismahdollisuuksia tai onko muuten vaan sellaisia tahoja, josta saisi sellaista tärkeää tietoa. Eli kun miettii sitä omaa osaamisen kasvua ja sitä omaa osaamispääomaa, niin mä sanoisin, että näillä verkostoilla ja mentoroinnilla voi olla ihan valtavan iso merkitys siinä omalla uralla.
Mä itse olen ollut monessa mielessä vähemmistössä mun omalla työuralla. Mä oon ollut tosi miesvoittoisella alalla naisena. Mä kuulun seksuaalivähemmistöön ja on muitakin asioita, missä huomaan, että en välttämättä ole aina ollut sitä niin kuin isointa massaa. Ja se omanlaisuus on sellainen, mikä mua on mun työuralla kannattanut eteenpäin. Tämä kuva on meidän oman yrityksen DNAn kuvitusmateriaaleista ja mä oon tosi iloinen, että tämä on sellainen teema, joka meillä myös työnantajalla näkyy. Meillä on sallittua olla omanlainen. Se omanlaisuuden kääntäminen vahvuudeksi, niin se ei ole mitenkään itsestäänselvää eikä se ole todellakaan aina se kaikista helpoin tie. Mutta sillä, että pystyy olemaan itse juuri sellaisena kuin on, niin sillä saa vapautettua ihan valtavasti energiaa, koska mikään ei ole niin kuormittavaa kuin sen piilottaminen, mitä oikeasti on ja ajattelee. Ja mä en nyt tarkoita sitä, että siinä omanlaisuudella voisi perustella vaikka huonoja käytösmalleja tai jotain ei-toivottuja piirteitä, mutta mä tarkoitan sitä, että se, että sä voit olla sellainen kuin sä olet, niin se on tosi tärkeää siinä arjessa. Koska se aitous ja se omanlaisuus, se rakentaa siihen ympäristöön myös sitä luottamusta. Ja sitten kun sitä luottamusta on, niin se auttaa myös sitten yhdessä työskentelemään niitä tavoitteita kohti. Ja mä sanonkin kaikille niille, jotka tämän asian kanssa jollain tavalla kipuilee ja on sellainen olo, että kuulunko mä täällä joukkoon, niin kyllä se oma työyhteisö kannattaa pyrkiä valitsemaan sen mukaan, että on sellaisessa paikassa töissä, jossa voi olla oma itsensä. Mun alkuperäisessä materiaalissa luki, että älä ole siellä, missä et voi olla itsesi, mutta mun viestintäkollega sanoi, että tämä on vähän rajusti ilmaistu, että muuta Viivi vähän tätä sanamuotoa, mutta siinä on tietty totuus takana, että kannattaa pyrkiä valitsemaan ympärilleen sellaisia ihmisiä ja sellainen yhteisö, jossa se arki tuntuu hyvältä ja jossa oikeasti voi niitä omia vahvuuksiaan ja voimavarojaan käyttää parhaalla mahdollisella tavalla. Ja tämä monimuotoisuus on sellainen aihe, mistä on puhuttu paljon ja varsinkin viime aikoina ei aina pelkästään positiivisessa mielessä, mutta aidosti mä uskon siihen, että monimuotoisuus on paitsi yksilöiden voimavara, niin se voi olla sen organisaation menestyksen avain, koska mitä monimuotoisempia me ollaan, mitä erilaisempia ihmisiä meillä on töissä ja mitä enemmän meillä on lupa olla erilaisia, niin sen paremmin se auttaa meitä ymmärtämään sitä ympäröivää maailmaa, mutta myös niitä meidän asiakkaita. Ei ne meidän asiakkaat ole mikään homogeeninen joukko, mitkä on kaikki samanlaisia, vaan ihan samalla tavalla meidän jokainen asiakas on omanlainen. Ja tässä on kuva meidän työnantajalupauksesta. Ja mä tuossa mainitsin, että mä oon oikeasti tosi ihan aidosti ylpeä meidän työnantajalupauksesta. Ja tämä on sellainen, mihin jokaisella DNA-laisella on oikeus sanoa, jos joku näistä kohdista ei toteudu. Ja nämä otetaan vakavasti, näitä myös seurataan. Me henkilöstöltä kysytään säännöllisesti, että toteutuuko tämä meidän työnantajalupaus. Tämä ei ole sellainen niin kuin kaunis markkinointikalvo, vaan tämä on sellainen asia, jonka mukaan me oikeasti halutaan toimia. Ja jos sitten näyttää siltä, että ne tulokset ei tue tätä meidän työnantajalupausta, niin se on meille ehdottomasti merkki, että jotain täytyy tehdä. Mä halusin mun sanat päättää ja tämän mun puheenvuoron päättää tähän kalvoon. Jos mä tarkastelen mun omaa urapolkua taaksepäin, niin mä en todellakaan voinut tietää silloin yli 20 vuotta, itse asiassa 25 vuotta sitten, että mä päädyn tähän pisteeseen, missä mä tänään oon. Mutta siellä se mahdollistaja on ollut uskallus kokeilla ja uskallus epäonnistua. Se on tosi vaikeaa, se on tosi pelottavaa. Ja se, että vaihtaa mieltään, sanoo jollekin, että tämä mitä mä teen ei tunnu enää multa. Mä haluan tehdä asioita eri tavalla, vaikka mä tiedän miten siinä tulee käymään. Niin se hyppy kannattaa ottaa, koska vaan kokeilemalla ja sillä, että uskaltaa epäonnistua, voi löytää ne omat supervoimat. Ja kun ne omat supervoimat löytää, niin se kyllä johdattaa sillä omalla polulla tosi voimakkaasti eteenpäin. Ja todennäköisesti löydätte sellaisia seikkailuja, jotka ei muuten olisi koskaan ollut mahdollisia. Mutta mun puolesta kiitos teille kaikille. Näette tuossa mun linkkariprofiilin, voitte olla yhteydessä. Jos voin jollain tavalla jotakuta teistä auttaa eteenpäin, niin teen sen mielelläni. Eli saa rohkeasti olla yhteydessä. Kiitos.